kasvien määrin tuli tuo. Mutta nyt jatketaan. Tuu tos vähän turhan paljon. Pistää noita, mutta... Tai noita juntia hommia, mutta mä pistän niitä pennukulla. Mä nyt tässä muuten... Tässä mä oon T-Rexauria vastaan. Over here, she's one of the headmaster's seeds. The junior classmen are with her. Don't let them escape. Hei, odottakaa. Mä haluan hakata teet. Siinä on toi poika, jolla oli se. Mikä se oli? Google. Ei, ku... Minimuki. Oh shoot, I'm sorry. Se Minimuki-kortti. I'm gonna fight too. Hehehe, this should be interesting. I'm not training every day for nothing. Come on. Why you little... Help them. You'll have to get past me first. Yep. Another one of Seed's followers. Die! Ja tämän pystyi jättää väliin sen takia, koska tää on erittäin vaikea taistelu. Kuten kaikki tietää, T-Rexaur ei ole kovin helppo. Mukava, tai mitä? The opposed to Nog must die. Ei ole mitenkään helppo ja mukava. Sillä ei ole mitään. Sille tulee nyt berserkki ja blindi. Miksi vitun berserkki on? Ai helvetti, kyllä ei ollut sitä berserkkiä. No ei sitä niin peliä. Se vetää kuitenkin jotain isku ohi. Jaa, se on saanut limit breaki. Vois muuten katsoa, että... 6-3. Joo. En kyllä ainakaan Irvanilla hyökkää ton kimppu. Vois katsoa, voi tuo vetää ja... 144. 500. Joo. Antaa olla. Kutsutaan se kortiksi. S-synästä sivu. Ja ohi. No, piesässä se aika, että se tosta leppyy. Muutuhan nyt. Muutu. Älä sitten. Hakeutan vielä. Sä oot kuitenkaan meitä tapetuksi saa, niin... Sillä on mitään väliä. Ei. Mä oon ostin ton mäkkiä. Aikaisemmin sulla ei ollut mäkkiä paljon paskakaan, niin... Sehän ekalla yrittämällä. Eikä se nyt voi HP-sikä johtua. Palustaan piesty. En mä tii. Voi olla. No, pistetään pari kertaa kuotsikoselle, niin... Eikö se tuosta? Kenelle jatketaan hyökkäämistä? Ja toisaalta... Selläkin vois kyllä pistää GF menemään. Joo. Mistä GF? Tällä vai hyödytä? Okei, tää pystuu. Tota noin. Se draft-pointtia kyllä sielläkään kyllä näkyy. Ei draft-pointtia, ku... Sitä hemmetin... Save-pointtia. Näkyy, kun mä nyt helvetti veikan kasvamaan tässä niin pitkään, että... Tai siis... Pelaamalla tätä peliä niin pitkään, että... Ilman... Draft-pointtia. Ei ku vittu. Tää saa tämä... Safe-pointtia. Pantyy saa. Muistakseni... Mä oon kyllä tässä vaiheessa tiesty... Oi, mikä damake! 2000, herranjestas! Mä oon kyllä muistanut, että mä oon tässä vaiheessa monessa kyllä aika... Tapa...
tappaa tuon Phoenix-auden. No. 12 mä oon tehnyt. Huhhuh. Tulisin kapsen kummat ykköselle. Oliks se kakkonen? Ei kai. Tuo on varmaan heikko. Jäälle. Sä tossa menet blowbustilta. Aikahan... Se on vaan tuotsi tolle. Ja mä ajattelin taas raavata tuo. Perese! No eiköhän se päälle tuomittu näitä totisutaan. 1955. No ei ollut suuri menetys damagessa. Tässä on vaan siinä, että tullaan hirveen kova resistanssi ja muuta ei pysty millään niinku raavaamaan, että on pitävä tappaa. Mitä sinä käy sinulle, kun oli paha vihollinen? Mä aina muistaakseni tappaa, mutta... Mä en ole tullut häviä tämän keskein. Jep. Mä oon ikään kuin hävinnyt tolle. Mä oon pystynyt hakkaamaan. No siinä se meni ikään. Se oli vissiin paljon heikompi kuin mitä ne yleensä on. Sillähän oli... Silloin kun me katsottiin sillä... Kannilla, niin sillä oli varmaan jotain 60 tonnista HP:ta. Mä en muista. Sinä otti GHP:n. Ja nyt saman tietysti vaihdetaan se. Mitään Tool RF. Tool RR. Tool RF. Tosin samaan tuulikaan tarvin, niin pistän mäkki. Taas. Tuolla menee hetken aikaa, kauan, jonkin aikaa. Okei. No, päätty valikuutta. Thanks kuvalla. Yeah, I hope this helps. Remedy. Onks on muuta? Headmaster, he isn't here. Thanks. Kiittämättömät. Ois nyt semmos luolla mun varpaita ja... Ja ehkä mä jätän tän tähän näin. No, eteenpäin. Etsitään Headmaster Cityä. Musiksen oli muuten... En mä tiiä. Jotain ees tullu. Tää mitä tulee. Käillä vaan. Joo. Poikki. No niin, se tulee otettua kaikille samalla HP täyteen. Saanpa tarvattua myös puolille loputkin niistä puuttuvista reista. Kaksi niitä puuttu. Työketän tankin puu. Another one of Seed's followers. Die! Ja tässä nyt enää pääsemän takia takaisin tohon. Mutta ei, kun mä oon Norkin puolella. Aa, Grendeli. Tästä mä haluan kortin. Tää on harvinainen. This garden belongs to go Nog. Ja saman tien. Korttia. Tää on nyt aika harvinainen. Tuo oli musiikin suhteellisen kestäväkin, mutta... Ei ollu oikeastaan mitenkään kovin. Paha. Se on doubleja. Tää... Okei, mä kyllä näin kerkikä. Diamond card. Haa, se olikin... Ähä? Siis oliks se... Ei vittu, miten huonoa tuuri. Ah, se on just siinä, kun... Joskus tulee saamaan... Tai kun... Bravo... Siis...
muuttaa tommosesta monsterista kortin, niin saakin siitä sitten bossikortin. Minä saan nyt yllätys diamantin. Sir, täällähän se on. Tai sitten ei, se on hologrammi. What the? It was just a hologram. Pretty cool, huh? No, ei siinä mitään. Missä kortin? Mun diamantti. Ihan suhteellisen harvinainen kortti.